anything I shouldn't. No! That was a good one. Very intense. What's the matter with you? Damn, well, just invoking the master's whip helps remind me I'm still alive. You're here for the Geth, aren't you? Citadelille sitä varten. Siellä oli yksi tyyppi siellä presidiumilla, missä me ei puhuttu vielä hirveen monen kanssa. Oli muita mielessä siinä vaiheessa, niin... Onneksi nykyään ei tarvii sitä peliaikaa enää laskea, kun hissit on sen verran nopeita. Senä pystyy modaamaan itse asiassa ykkösessä ja kakkosessa. Mä oon modannut sitä peliä joskus sillä, että niin... Toi... Hissit kulki niinku moninkertaista nopeutta. Et se ei ollut... Se oli vaan niinku oli olettanut, että ihmisillä on niin heikot koneet, että siinä menee hirveen kauan ladata. Equalizing interior pressure with exterior atmosphere. Logged. The commanding officer is ashore. Exo Presley has the deck. Kohtuullisen verran rahaa. Se on se Spectren snipukivääri, mikä voisi olla aika jees. Are struggling to understand why a computer system catastrophically overloaded recently. Technicians are reportedly unsure of what caused the malfunction, or even what the system was originally designed to do. CSEC is investigating the possible vandalism or misuse of public property. Tämä on itse asiassa yllättävän tärkeä juonen kannalta tämä näin ilmoitus. Eli oli ihan tornissa. Hello again, Commander. I've got a proposition for you. Taas. Since you helped me get information on the crime syndicate, I've gotten a lot more backing from my publishers. I'm investigating traffic controller conditions now, and I wondered if you could help. That seems like a step down from wide-scale corruption. Actually, in a way, it's more important. This isn't about people getting rich. This is about safety. I've heard rumors that the space traffic controllers are overworked to a dangerous degree. I can't get into the control room, but you could. If you planted a bug inside, I could crack the story. I can't promise anything, but I'll see what I can do. Give me the bug. Excellent. Just place it on a terminal with a good view of the area. Thanks again for your help. In the long run, this story is going to save lives. Ehkä ei. I'm waiting to speak with one of the counselor's assistants. Congratulations on becoming the first human Spectre, Commander. I'm certain you'll be up to the challenge. I appreciate that. My name is Admiral Kahoku. It's about time the Alliance got one of our own in with the Spectres. We need people like you to deal with our problems. Is something wrong, Admiral? I'm getting stonewalled by bureaucratic assholes. Nothing new. Maybe you can help me, Shepard. One of my recon teams was investigating some strange activity out in the Traverse. We lost contact yesterday. Now I can't get clearance to check it out. Onks tää remaster hyvä? Riippuu mitä sä pidät hyvänä. Siis tää on tehty
kunnioituksella. Grafiikka on päivitetty. Vähän pelattavuutta on parannettu. Mutta ei liikaa. Tää on vielä vanhanaikainen peli. I'll look for them if I have time. Well, that's more than most will commit to. I'm gonna stay here and see if I can find anything out through official channels. Won't hold my breath though. Joo. I'll upload the info on where my team was last seen to your ship. Maybe you can get some answers. Artemis-tau ja Sparta-systeemi. Mä ajattelin tämän sivutehtävän vetästä, koska tää nyt liittyy taas niinku kakkospeliin. Tällä tahdilla niin ollaan siellä aika nopeasti sitten lennonjohdossa, koska tässä välissä myöskin. Mutta että mikä on hyvä peli ja mikä ei ole. Se on taas niinku kysymys siitä, että onko joku peli hyvä, niin se on vähän niinku mun mielestä se on niinku katsojan silmässä. Et niinku jotkut tykkää, mä tykkään äärimmäisen vanhanaikaisista peleistä. Mä aloitin itse asiassa Commodore 64 vuonna 87. Itse asiassa 88 joo. Niin huomattavasti alkeellisempia laitteita. Ja niin kun tuossa niin kun tuli tämmönen tilanne niin kun viitisen vuotta sitten, kun TAMKissa opiskelin, että niin vietiin sitten, mä tuon sinne mun vanhan Pleikka ykkösen, ja no ihmisethän rupee tuomaan sinne omia pelejä, ja kyllä täytyy myöntää, että koulutauolla niin toi joku Tekken 3 esimerkiksi, niin oli äärimmäisen hyvä peli edelleen, vaikka ties kuinka vanha. Välillä, joo, tää on ihan totta. Välillä remasterit ei ole parempia kuin alkuperäiset. Se riippuu vähän, jos suvetaan liikaa modernisoimaan. Mä joskus muistaakseni niin tein aikoinaan videon tosta noin uudesta XCOMista, eli 2012 versiosta, ja siitä, mitä mä oon pelannut tyyliin niin vuonna 1994. Kyllähän se modernisoitu peli selkeästi on, mutta sä et siinä pääse sitten niin kuin 2012 versiossa tekemään tukikohtia. Siinä ei ole, sä et joudu ilmapuolustusta tekemään. Sulla jää tämmönen kaman hallinta. Siinä piti olla vanhassa yksi tukikohta pelkästään niin kuin sitä varten, että sulla on niin kuin varastot siellä, missä on kaikkea luuttia, mitä sä oot saanut alieneilta. Samalla tavalla kun nämä pelit nykyään ohjataan suurelle yleisölle eikä vaan pienelle harrastajajoukolle, niin niiden täytyy olla yksinkertaisempia. Mutta valitettavasti siinä on mennyt samalla niin kuin se, että pelimekaniikka voi olla aika yksinkertaista. Nyt mä unohdin, mihin mun piti mennä, kun mä puhuin. Katsotaas nyt. Sparta-systeemissä. Artemis-tau ja Sparta. Sitten on näitä remasterointeja, jotka on mennyt niin kuin kamalalla tavalla pieleen, niin kuin Warcraft 3. Remasterointi, mikä tosiaan ilmeisesti vaan Blizzard ei ollut antanut tarpeeksi resursseja ja aikaa tehdä niin kuin uutta versioa, ja sitten oli joltain kolmelta osapuolelta hommattu animaatiot, semmonen niinku kunnon kakkamyrsky. Ootko kauankin striimailu Twitchissä? Päivän. Mä tonne Pittileirille tein muutaman videon Twitchin kautta, ja mä oon lähinnä tubettanut aika pitkään, koska mä oon tykännyt siitä, että mä pystyn editoimaan näitä pelivideoita. Mut tässä niinku oma viehätyksensä tässä striimaamisessa, mut se, että aionko tämän pelin lisäksi niin kuin jotain muuta pelata, niin se on hyvä kysymys. Pistän nää kuitenkin niin kuin tonne mun YouTube-kanavalle sitten, niin löytyy tosta Twitch-kuvauksesta mun YouTube-kanava.
pistän nää sitten vähän ehkä parempiin laatuisena. Otan tehotytöt taas mukaan, koska miksikä se ei. Joo, nyt on kans tämmöstä vähän lagitusta tässä pelissä. Kun on shaderit. Ai niin joo. Mä muistan tän paikan. Pitäkääs hatuista kiinni seuraavaksi. Tässä tilanteessa tosiaan mä toivoisin, että pystyy niinku ajamaan eri suuntaan kun taas sitten, no tää on. Okei. Okay. Tätä on ilmeisesti kans helpotettu. Tuu. Nyt menee. Nyt ei mene hyvin. Ja nyt ei tarvitse pysähtyä. Mut ei voi ampua. No, kunnon tärinää. Mitä nää on? Sensoritentakki. Okei, tää taistelu on muuten muuttunut. Näähän on itse asiassa mennyt muuttamaan tätä taistelua. Katos vaan. Siis siitähän oli juttu, että nää on käynyt niinku leikkaushuoneen lattian läpi, että löytyisikö jotain kivaa. Mä siis painan jatkuvasti näppäimistöstä nappia toiseen suuntaan. Joo, mä en muista noita niinku tentakkeleja kyllä alkuperäisestä versiosta. Ouch. Olemme taas ihan romuna. Ja tää teki myös vähän vaikeammaksi sen ajelemisen niinku vanhassa versiossa, että sä olit ihan pysähdyksissä jos. Niin. Tää pyrkii kato kääntymään jatkuvasti tonne tähtäimen suuntaan tää ajona. Mä en halua hirveesti, en haluaisi pysyä paikallani. Niin jarrua tossa vaiheessa. Okei, tässä näkyy itse asiassa, mihin suuntaan se on menossa. Mikä on ihan... Tästä tulee nyt vähän epätoivoinen taistelu. Ei ole kyllä hirveän hyvässä kunnossa. Jees. Avaruusmoto kuoli. Taistelussa en lagittanut, mutta nyt sitten taas. Nyt siitä tulee jotenkin tietoiseksi, että... Joo, 8 vuotta. Se oli 13 vuotta pistänyt niin kuin videoita niin kuin tonne YouTubeen, mutta niin kuin, se on ollut ihan harrastus siis. Yksinkertaisesti vaan. Eli varmaan järkevää olisi tässä vaiheessa, kun ollaan niin kuin menossa aika lujaa eteenpäin, niin vaihtoehto Noveria käytiin jo. Joko Bring Down the Sky lisäosa tai sitten Veros. Virmille kannattaa loogisesti mennä
mennä tonne noin niinkun vasta viimeisenä. Mut mä oon tässä tehnyt lisätehtäviä sen verran, että mä ehkä jatkan tota noin niin pelijuonta ja teen sen lisäosan seuraavaksi. Se oli vähän hankalampi, ei mitenkään mahdoton. Sieltä sai muun muassa hyvän omnituulin ja muuta tämmöstä kivaa. Tätä peliä on aivan liikaa tullut, siis pelattua klassista versioa. Täytyy ehkä myöntää, että mä taisin katsoa. Tästä huomaan myös tästä pelistä, että ne on lisännyt gammaa, eli jo vähän joka kohtauksessa lisää valoja. Eli robotti Ruttusia on tässä tehtävässä vastassa, niin mä taidan taas Talin ottaa mukaan. Ja Liaran. Mä oon tykännyt, että tää on ihan hyvä yhdistelmä kuitenkin. Equalizing interior pressure with exterior atmosphere. Logged. The commanding officer is ashore. Exo Presley has the deck. No. Tuletaan peliä. Katsellaan asiat paikalleen. Talilla on kyllä hyvä haulikko. Lieralankasto tarkka rynnäkkökiväri, se saa käyttää sitä mun puolesta. We saw your ship. Fidan wants to speak with you immediately. Who's Fidan? He's our leader. He needs your help to prepare for the Geth. They're making another push. Please, up the stairs past the freighter. Niin. Riittääköhän mulla granaatit tässä tehtävässä? Just tuli mieleen, että mulla on 2 granaattipäivitystä.
hakkeroitut toi Stalkerin. Niin, Liara sai sen. Minikaliirten interface 6. Nyt näitä alkaa tulla. Sehän riippuu se taulukko, että mitä tulee, niin ihan tota... ihan myöskin tasosta. Nyt on ei ollut medical interfacea talille, mutta... Aika hyvin näistä koneista saa niinku selville niinku paikkoja, missä kannattaisi käydä. Hello, Offworlder. I'm glad that we are totally forgotten by the rest of the galaxy. Dear, please try to rest. You're not ready to speak. But they should know. Yes. That's better. I'm not gonna catch anything from you, am I? I'm fine. I just need to try to think clearly. It's just a lingering pain from the last attack. I'll be fine. I see no major injury, but something must be causing her pain. Ehkä pitäisi vaan pestä käsiä enemmän. She just needs rest. Huh, Commander. I'm glad they finally sent somebody to help us. You're a bit late, aren't you? Arcelia. Sorry, Commander. Everyone's on edge since... Watch out! We've got Geth in the tower! Protect the heart of the colony! Juuri näin. Se on kerrottu lähti saman tien.
seuraajia, kiitos. Jos sitten olisi tiellä, niin voisin osuakin. Tuntuu, että noin ketjien suojakentät itse asiassa niin haittaa niitä itseään enemmän kuin meikäläisiä. Tässähän just näkyy tää ero, että tää ei ole niin sanotusti cover shooteri niinku esimerkiksi kakkonen on. Et kakkosessa tää peli lähti enemmän niinku siihen suuntaan, että niinku suojasta suojaan, et ei kannata hirveesti näyttää päätään suojan ulkopuolella, ellei halua niinku nikkelihalvausta. Se on kuulemma tosi vaarallinen tauti. The Geth base is our next objective. Katsojat vois muistuttaa mua ottamaan välillä valokuviakin, niin voin pistää blogiin sitten kanssa. Jatuskohan tulee... Okei. Tämmöstä tuli parempaa panssaria. Tässä on niinku... Tekki- ja biotiikkataito, tämä vastaan ihan hyvä toi suojaus, mutta muuten DR on vähän... Tämä en tiedä, tämä on yhden pisteen huonompi kuin toi edellinen, eli objektiivisesti sanottuna tämä voisi olla parempi. Tämä on ihan hyvä amppi. Tämä on vaan kovemmat suojat. Mä oon aika tyytyväinen nyt tähän näin, mikä mulla on. Tää on aika iso paikka. Tower secure, thanks to you, Commander. I'm just glad your colony's safe. I appreciate your concern and your efforts against the Geth. They may have been slowed, but they'll be back. They always come back. Tell me what the Geth want. Why are they attacking you? If you want answers, go ask them yourselves. We don't know what they're after. They came, they attacked us, that's all we know. Puhun huonosti binääriä. So Jenny headquarters, a good place to start looking if you want answers. What's ExoGeni? It's the company most of us work for before the attacks. They fund this colony. ExoGeni on kunnon Nokia. The skyway leads directly to ExoGeni headquarters. You can't miss it. Of course, there's an army of Geth between here and there. Every Geth I kill brings me one step closer to Saren. No, kaikki nämä Renegade-vastaukset tämmösiä tosi verenhimoisia. Puhutaan tässä vähän hetken aikaa tämän kanssa. I don't have any details, but I'll wager it's a lot more fortified than the command post. They landed at least one Geth ship at ExoGeni, and I've seen large walking tanks on the skyway. Expect a hard fight. What do you need done to get this place back on its feet? We need those Geth destroyed. Arcelia's right. There are still Geth in the tunnels. We also have more mundane problems like food, water, and power.
I'm not sure where we stand on those matters. You should talk to the people overseeing them. You mentioned something about a food shortage. Davin Reynolds is tasked with securing food for the immediate future. If you can assist, please speak with him. Do you have information about Geth in the lower tunnels? Ehkä me tehdään seuraavaksi tää sivutehtävä, että ruokitaan tää kolonistit. But getting rid of that transmitter will help us defend against further attacks. Let's talk about Zeus, Hope, and Pharos in general. Of course, Commander. I'll talk to you when I learn more. Good luck, Commander. Tuosta pääsi tonne. Talliin ilmeisesti. Tästä pääsee tunneleihin. Jos muistan oikein. Nämä on vähän samanlaisia nämä rauniot. Tämä voisi hakkeroida tuon. Voisi lamauttaa tuon. Ja Liara voisi Stalkerille oli jotain ikävää. Sehän meni aika näpsäkästi. Jos mä haluaisin olla ihan next level -taktiikkaa, niin mähän pistän tolle Liaralle niinku jäädytysammuksia, niin se hidastaa noita vastustajia. Tää aiheuttaa niinku debuffeja joo, mut myös niinku sitten hidastaa yksinkertaisesti. On kyllä parempi tän pistoolin kanssa ihan oikeesti kuin rynnäkkökivääri. Nyt jos ollaan ihan niinku kun tässä systeemissä, niin nää niinku taidot, niin täältä tulee niinku bonusta sitten lisää vahinkoa, lisää tarkkuutta muun muassa. Master Unity. Tässä kyllä tulee näköjään nämä pisteet nopeammin kuin aikaisemmin. Sabotaasi. Karnake ei ihan pian saa. Mä otan tonkin. Jökki vähän. Semmoisen ominaisuuden huomasin, että nämä saattaa ihan oikeasti niin kuin leijua tiehensä nämä, tai jumittua. Ilmeisesti tämä päähenkilö voi jumittaa seinään, mutta niin mä en tiedä, onko se korjattu jo. Mutta ainakin nuo räsynuket voi lennellä. Aika paljon räsynukkeefektejä tässä käytetty. Alfa Vareni. Mä tykkään noista biotista voimista niin paljon.
Jo tässä nyt näkyy toi, että minkä takia... Minkä takia on niinkun medical... First aid interface tai medical interface on hyvä, koska nyt niinku Liara saa terveyden takaisin, mun ei tarvi käyttää niinku mitään niinku tota medikaalisia niinku kykyjä. Medikeelia voi sitten taisteluun säästää. Tämmösiä pikku kikkoja. Nää ei ihan ois niin aggressiivisia, kun ne pystyis olemaan. Tuli kyllä ihan next level vahingossa tapahtunut taktiikka, että se teki niinku... Suojakentä tuolla ja paino mut niinku seinää vasten. Miksei? Valitettavasti se oli vahinko, mutta... Kuitenkin. That's the last of them. Täällä on jotain ongelmia. What are you doing down here? Nothing I should be, and anything I shouldn't. No! That was a good one. Very intense. What's the matter with you? Down with him. Just invoking the master's whip helps remind me I'm still alive. You're here for the Geth, aren't you? You're not the only one interested in those things. Who else is looking for the Geth? Not looking for. Looking to get rid of. They're a thorn in the side of the... trying to get to the... Dying! This one is no longer fit. We should leave him. Is there anything I can do to help you? Do you even want help? Help me? No. No one can help me now. I'd rather die fighting! I could help you if you told me what you're fighting. Not that kind of fight. It's like running through a thorn bush. The more you struggle, time's up, company's coming. Ask Fidan. Ask him about the- Look out! Niin jonkinlainen. Ikinä mulle selvinnyt, mikä tää tarkoitus on, mutta näillä on vesiputket täällä jostain syystä. Sivutehtäviään tässä. Okei. Usein ei tarvi katsoa kyllä karttaa. Nyt on vähän pimeätä kyllä tässä. Tänne ei ole pistetty sentään valoja. Noissa kohtauksissa näkyy on spottivalo päässä. The system has not yet activated. I do not believe we are finished yet. We should look for another valve.
Joo. Kaksi Krogania. Tänään oli... Kroganilla taisi olla niinku kolminkertainen hermostojärjestelmä ja tällainen, että ne on aika kovia. Ja niitä on nyt useampia ja ne tulee kohti. Jaha. Se tipahti tonne. Pystyisikö sen ampuun tuolla? Jo tässä just näkyy tää, että on vähän vielä vonki systeemini. No, alright. Ei tarvitse tuota tappaa. Sitten jää potuttamaan tuo. Joo, tykkään edelleenkin näistä kemiallisista ammuksista. Mitäs kauppalista tässä lukikaan? Vesi, se on hoidettu, ruoka, joo. Vesi, ruoka ja batteri. Ai niin, toi hakkeroi toi Junkernautin nyt sitten. Se on meidän puolella. Niin kiva katsella, kun ne kääntyy toisiaan vastaan. Kakkosessakin toi oli ihan hyvä keino tosiaan, niin käännyttää pistää ketjit toisiaan vastaan. Ykkösessä pelataan yllättävän paljon tulee mekaanisia vastustajia vastaan.
Ei vielä mennä tonne, vaan mennään katsomaan vielä kaupasta, kun mä oon vasta pari granaattipäivitystä hommannut ja tässä olisi ihan hyvä itse asiassa. I'm grateful for what you've done, but your heroics don't impress me, Commander. No, tää on todella mukava. Commander. Käydäs noitten muitten kanssa juttelemassa vähän, niin... You're the one who repelled that last wave. They'll be back. And if the Geth don't kill us, we'll die of hunger soon enough. Are you doing anything to remedy the situation? I need to boost rations with Varan meat, but it's too dangerous. The Alpha Varan, he's huge and he's mad. Rabid, maybe. Totally uncontrollable. I can't do anything until he's dead. I killed the big Varan. The rest are yours. Excellent. I'll organize a hunt when the immediate threat of the Geth is gone. Fork over the reward so I can get back to more important things. Of course. I don't want to delay you any more than I already have. Nice work with those Geth. Glad you showed up. I still need the power cells for this generator, though. I found these power cells in the tunnels. Are they what you're looking for? I knew they'd turn up eventually. Here, Fidan gave me some requisition money. It's all yours. Now if I can kick these power cells into place, I'll have this colony up and running in no time. The water started running not long ago. Thanks to you, I assume. Now we just need to deal with the Geth and we can get back to growing this colony. Here, a few credits for your trip. Thank you again. 20 tonnia, muutama kreditti. No joo. Otan vastaan. Oho, nyt on bugi. Let me see what you have. Of course. I may be able to provide a few interesting items. Tämä oli mielenkiintoinen. Is there something I can do for you? I'm told to make all my goods available. Let me see what you have. Of course. I may be able to provide a few interesting items. Voisin myydä näitä. Inventaari on niin kuin näkyy, niin se sama vanha. Muutamia semmosia, mitä tietää, että voi tarvita, niin voisin säästää. Mut yleensä, kun tätä on pelannut, niin on säästänyt tavaraa, mitä ei ole sitten loppujen lopuksi tarvinnut, että... Mä oon aikoihin taas tyhjentänyt tätä näin listaa, niin... Kolmostason ainakin pois. Nelostakin voisi heittää pois.
se rikas saavutuksen sai, kun miljoonan keräs. Ja siitä itse asiassa muutama taala taisi siirtyä tonne kakkospeliin, joten siinä mielessä niin kuin ihan viksua. Noin. Commander, what can I do for you? I destroyed a Geth transmitter in the tunnels. They won't be a problem any longer. Thank you, Commander. We're in your debt. You've taken a great weight off my shoulders. I just wish I had such good news for every problem. Let's talk about Zeus, Hope, and Pharos in general. Of course, Commander. There's a guy living down in the tunnels. Is he one of yours? That would be Ian. He's very sick. He seems to be more than just sick. He hasn't been the same since the attack. We tried to help him, but he wouldn't listen to us. I can't help my people if they won't listen, Commander. Don't you have medical supplies? Something to help him? I wish it was that simple. Ian was a good man I'd like to have with us. Please, Commander. I'd prefer not to talk about it anymore. I'll talk to you when I learn more. Good luck, Commander. Taas noi. Eli Renegade on tällä hetkellä 62 pistettä ja Paragoni on 54, eli Renegadein painottuen tällä hetkellä ollaan menossa. Voisin dampingiin alkaa pistää pisteitä. Semmonen kutina, että sitä tarvii jossain vaiheessa. Tuo Karnakin on ihan hyvä. Sitten päästään taas ajelemaan Makolla. Hypätä yli, mutta ei onnistunut ihan niin. Molemmilla on nyt yhtä hyvät medical interfaceit. Mä nyt imeen näitä osumia aika hirveästi.
Raikkoni havaitsee vihollisia. Sen. Kun tuota häirintää tulee, niin jos olisi combat scanneri, niin mä näkisin siitä häirinnästä läpi, mutta kuitenkin soivarvoja 13. Tuli toimista, me vaihdettiin pois. Vieralle taisi tulla joku panssari. Tierää huono. Tässä on kunnon suojat, mutta TR on 10 pistettä huonompi, niin ei viiti oikein vaihtaa. Level 3 hazard nuotio. We've got movement. Some kind of vehicle, not one of the gas. The plot is unvisual. We must be close. Dealing with the gas is more important. Tali on sillä tavalla, että nyt ollaan tapporeissulla. Minimum when you go to the Exogeny building. We want to minimize damage. Niinpä tietysti. Oh, and I must inform you that the company will not be responsible for any injuries you sustain while in our facility. You're not much of a people person, are you? I like people. I just like them more when they're helping Exogeny profit. Niinpä tietysti. Someone needs to worry about the bottom line. I'm the only one left. Tell me about Exogeny. Please. Exogeny Corp is the premier engine of colonization in the new multi-system economy. Uh-huh. And in conjunction with our core interests, exploration provides a broad investment base for shareholders. What are the company's core interests? Orja työ. Of subsidiary companies in many different fields, the most ryöstökalastelu. Maximaalit profiitit. But they aren't really relevant to Pharos. Tell me about yourself, John. Me? Oletteko ikinä kuulleet AY-liikkeestä? The attack was certainly a surprise to me. I've been trapped here ever since. Can't wait for the home office to get me off this rock. Do you have any idea why the Geth attacked you? None. We're scrambling to find anything of value. There's nothing here to warrant an invasion. There's barely enough here to warrant a colony. I'm going. Please be careful if you go to headquarters. We don't want any unnecessary damage to the facility. That's close enough! Relax, Jong. They're obviously not Geth. Get back, Juliana. Who are you? What do you want? Tää olisi pitänyt varmaan ensiksi tulla tää kohtaus. I suggest you put that weapon down unless you're ready to use it. Don't worry about him. He only cares about the company. And you trust too easily, Juliana. I'm just glad to see a friendly face. I thought we were the only humans left on this planet. Fi Dan and some of the members of Zoo's Hope are still alive. I thought you said they were all dead. I said they were probably all dead. They're surviving despite everything the Geth have done to them. We know what that's like. Those damn synthetics are relentless. Just tell me where I can find them. You see? They're not here to save us. We should just wait for company support before we... Ignore him. The Geth are up in the Exogeny headquarters, just a bit further along the Skyway. Those headquarters are private property, soldier. Remove the Geth and nothing else. I'm not interested in your company's secrets. Commander, before you go, my daughter, Lisbeth, she's missing. They shouldn't waste time poking around. We could do a proper accounting of our casualties after the Geth are gone.
That's my daughter you're talking about. She's still alive. I know it. Where's your daughter, Juliana? She was working in the Exogeni building when the attacks came. Oh, yeah, there were several places she could hide. For a short time. If she's in there, I'll get her out. Thank you, Commander. Thank you. Do you know what the Geth are after? I have no idea. We certainly haven't found anything of use. Something Exogeni is keen to remind us of. We need to recoup our expenses. It's nothing personal. Tell me about the colony. We established ourselves here 4 years ago. Growth was steady until the attacks. Our biggest challenge has been the lack of resources. There's just so little here of value. Still, we were making a go of it. It was even starting to feel like home. What brought you here? Kotirauniossa. I also thought this would be the start of a new life. I wanted to go where I could feel like I was making a difference. Instead, everything we built is destroyed. It's very hard not to lose hope. Where's your daughter, Juliana? Somewhere at the Exogeni headquarters, I hope. How did you get split up from the Zoo's Hope colony? Most of us live closer to the Exogeni building. Zoo's Hope was mostly used as a port. When the Geth hit, we scattered. Until you told us about the others, we assumed they were killed in the first wave. If we had known they were still alive, we might have attempted to join them. They're fairly secure now. Maybe you should do that. No. I don't think that's a good idea. We have no vehicles, and the Skyway offers little protection. Like the building we're in now? Listen, our best hope is to sit tight and wait for company reinforcements. They'll come eventually. What was the building used for? Oh, yeah, we repurposed that structure to serve as headquarters for Exogeni. That's mostly offices with a number of light-duty R&D labs. Exogeni is a master at repurposing anything and everything. The company has to make a profit somehow, Juliana. Pharos is a long way from self-sufficient. Stay bunkered down until I find out what the Geth are after. Of course. And please remember, if you see my daughter... I was hoping you'd have a moment to speak with me. I've got a bit of a problem. Everybody wants something. Kaikilla on joku ongelma. Fair enough. I need to retrieve some data. It's not a big job, but it pays well. I'm listening. Good. Good. Poking around in the ruins has become a bit too dangerous for me. What is it about you that makes people assume we enjoy being in harm's way? Hyvä pointti. Mä kysyn itseltäni jatkuvasti tuota samaa kysymystä. All you need to do is find my console at Exogeni headquarters and drop the data onto this OSD. It's that simple. I'll look around if I get the chance. I appreciate it. That data could be worth a lot of money. Of course, this all depends on getting out of here alive. Time to get moving. Just keep in mind what I said. Mutta kun ylpistää. Hyvin pomppas tosta johon. Okei. Okay. Hassun kulman varmaan jostain törmäysmeshistä ja pomppas niin joo. No joo, kyllähän tästä tää pakko olla muutamia pukeja. Että en olisi muuten Mass Effect 1. Tämä oli tämmönen bunkkeri.
Sen voi nähdä, että tässä on tämmöistä brutalistista arkkitehtuuria. Vähän samanlainen kuin tuossa Citadelissa. Paikalle. Nyt sitä sitten tulee. Pelin alussa ei ollut, tuli vähän nihkeästi kaikkea, mutta se on ehkä tarkoitettu. Itse asiassa tänä ajoneuvon tarina on semmoinen, että tämä on alun perin ollut ehdotus tuohon noin niin kuin Shepardin ajoneuvoksi. Tämä Grizzly. Sitten on todennut, että joo ei. Ja sitten ne on niin kuin suunnitellut tämmöisen huomattavasti sliikimmän makon. Mutta että ne on niin kuin konseptiajoneuvo on jäänyt tälleen näin niin kuin siviiliajoneuvoksi. Mikä on ihan hauska ajatus siis sinänsä. Tällä mua on puhannut pidempää. Eli DPS on periaatteessa parempi. Mä saan kaikille medical interfacein 6 taas. Tällä oli. Noniin. Tää ottaa kivasti. No. Siellähän niitä lentelee. Will be extremely heavy once we are inside.
Tyli joku avaruusaluksen suojakenttä tuossa näin. Huddle up! Ei ollut ihan sellaisia ongelmia kuin alussa näiden kanssa. A one-way trip down, Commander Shepard.